oletko kristitty? Jos olet, älä missaa tätä sovellusta. BitBible on sovellus, joka mahdollistaa Raamatun lukemisen yksi jae kerrallaan lukitusnäytölläsi aina, kun käynnistät puhelimesi. Kaikki tietävät, kuinka tärkeää on lukea Raamattua. Mutta aina kun yrität lukea sitä, tunnet painetta ja lykkäät sitä jatkuvasti. Mutta BitBible ratkaisee tämän ongelman helposti. Miten? Entä jos voit lukea yhden Raamatun jaen ilman painetta joka kerta, kun luet uutisia, katsot YouTubea tai tarkistat viestejä? Lataa sovellus ja lue Raamattua vain muutaman sekunnin ajan joka kerta, kun käytät puhelintasi. Se on innovatiivinen tapa lukea koko Raamattu vaivattomasti tiedostamatta. Sovellus tarjoaa erilaisia Raamatun versioita, joita voi verrata ja lukea samanaikaisesti. Et vain lue Raamattua, vaan saat myös suuren edun, kun sinua aina muistutetaan Jumalan olemassaolosta. Se on ilmainen, joten lataa se ja kokeile sitä juuri nyt. Tämä pieni yritys muuttaa uskonnollisen elämäsi suuresti.